Niin, nyt alkaa bulkkikauden toinen päivä. Eilinen meni silleen, no ihan jees, mut ei se nyt se syöminen se tietenkin siinä illasta ollut mikään nautinto. Eilen mä kävin kanssa salilla ja täytyy kyllä sanoa, että se hyvä puoli, että ei kauheasti ole niin paikat kipeänä tänään. Mutta tänään on kyllä se angstinen päivä, että tekisi mieli niin vettää välistä yksi jos toinen ateria. Mä oon syönyt noin 3/3 tästä mun annoksesta ja mä oon ihan täynnä. Siis mun pitäisi niinku vetää noin paljon, mä en tiedä, noin paljon ruokaa vielä. Niin ei oo. Ja tässä paistuu taas sama ruoka kuin viimeiset 5 päivää. Eli täällä on kanaa ja riisiä. Tulee varmaan tosi herkullinen, eksoottinen tästäkin päivällisestä. 6. päivän bulkki on pian ohi ja fiilikset on kyllä niinku sellaiset, että odottaa, että tää on loppu, koska tää on kuitenkin ollut aika ärsyttävää. Eniten odottaa sitä, että voi ehkä vähän rennommin ottaa noiden ruokailuaikojen kanssa, koska ei ole mitään sellaista pakkoa tätä tiettyä määrää ruokaa. Se on hassu, että tänään tosiaan oli vähän sellainen olo, että suklaat, chipsi, nom. Mutta en tiedä mistä johtuu. Ehkä siitä, että niin on ruvennut kuluttaa energiaa enemmän ja sitten tulee just se makeen himo tuolta jostain. Mutta tein just tuossa vähän ensi viikon ruokalistaa ja suunnittelin mitä syön, niin täytyy nyt ylpeästi sanoa, että mä suunnittelin sen myös niin, että mä söisin useammin päivän aikana. Että kyllä paljon kevyempää ruokaa luultavasti tuun ja pienempiä määriä. Luultavasti mä luulen, että mun kehossa on vähän vähemmän paskaa kuin silloin viikko sitten, kun mä aloitin tämän bulkin, koska mä en ole syönyt karkkia 1 pullan ja 1 cappuccinon. Siis siinä on kaikki huono ruoka, mitä mä oon koko viikon aikaa syönyt. Että mä ajattelin, että sinänsä luultavasti niin mun keho voi paremmin, mutta mun keho haluaisi myös nukkua öisin. Olen erittäin iloinen, että tämä loppuu.